Tervetuloa kaikille, tervetuloa Ukrainan tilannestudioon. Tässä syyskuun viimeisellä viikolla ja tarkoitus olisi hyvin lyhyesti käydä läpi, mitä tällä hetkellä tuolla tapahtuu tuolla maarintamalla. Kun heistä kuvasta näkyy, niin tässä viimeisen kuukauden aikana Ukraina on jatkanut hyökkäämistään melkein koko maarintaman pituudella, eli tuolla Dnieprin alajuoksulla. He tekevät pienimuotoisia iskuja sen joen ylitse, pyrkimättä kuitenkaan selkeästikään mihinkään isompaan läpimurtoon. Painopiste on siellä Zaporizhzhian rintamalla, missä puolestaan painopiste on siellä Robotynin suunnassa, läntisellä Zaporizhzhialla, ja sitten Bahmutin suunnassa myös hyökätään aktiivisesti. Viime studiosta pienenä kertauksena, niin Venäjän tavoitehan näkyy tässä kuvassa, eli Venäjän tavoitteena oli, että se pystyy ottamaan aloitteen taistelukentällä sillä, että tuonne Kupianskin suuntaan, sen rintaman pohjoisosiin, oli muodostettu tässä viime kesän aikana noin 100 000 miehen voimaryhmä, kaksi armeijaa ja kaksi armeijakuntaa. Ja tällä sitten lähdettiin hyökkäämään samaan aikaan, kun Ukraina hyökkäsi etelässä, niin lähdettiin hyökkäämään kohti länttä. Ja tavoitteena, että jos saadaan läpimurto, niin tällä läpimurrolla pakotetaan Ukraina keskittämään hyökkäyksensä tuolla Zaporizhzhian suunnassa ja Bahmutin suunnassa, siirtää voimaa pohjoiseen pysäyttämään venäläisten hyökkäystä ja tällä tavalla saataisiin aloite omaan haltuun. No käytännössä tämä ei kuitenkaan onnistunut. Tuolla Kupianskin suunnassa venäläiset ovat päässeet hyvin vähän eteenpäin, muutamia kilometrejä. Ukraina on kyennyt pysäyttämään ne hyökkäykset. Venäläiset käyttää paljon tykistöä. On viime aikoina käyttänyt hyvin paljon tykistöä, ei maavoimilla enää kauheasti hyökätty, ja Ukrainasta ei ole joutunut sitomaan sinne juurikaan lisää voimaa. Samaan aikaan ukrainalaisten hyökkäys siellä etelässä Zaporizhzhiassa on jonkin verran edennyt, ja he on päässyt pienen murtoon siinä Suroviikkinen linjan ensimmäisen puolustusaseman lävitse. Ja tämä on pakottanut venäläiset reagoimaan sillä tavalla, että tuolta Venäjältä on syyskuun aikana siirretty 25. armeija tuonne Donbassin rintamalle Bahmutin päämeritteiseen suuntaan. Ja tämä 25. armeija oli koulutuksessa ja organisoinnin alla ollut uusi armeija. Ja arvioiden mukaan siellä on noin 15 000 sotilasta ja niiden varustaminen ja koulutus on vielä pahasti kesken. Tämä kyseinen joukko tuotiin sinne Donbassin suuntaan niin, että sitä voidaan ilmeisesti tarkoituksena käyttää sitä puolustukseen, eli vähän huonommin koulutettu joukko pärjää vielä puolustustehtävissä pysäyttämään sitä ukrainalaisten etenemistä siellä Bahmutin suunnassa. Ja sitten samalla kokeneempia joukkoja, 41. armeijan joukkoja on sieltä Bahmutin suunnasta lähdetty irrottamaan kohti etelää. Eli kuvastaa sitä, että se paine siellä etelässä on niin kova, että siihen on jouduttu reagoimaan. Johtuen siitä, että ukrainalaisten hyökkäys kuitenkin tässä viimeisen kuukauden aikana on siellä Robotynin suunnalla edennyt. Venäjä siirsi alueelle viimeisimpiä reservejä siellä etelässä 7. ja 76. maahanlaskudivisioonan, jotka ovat sitten toimineet siellä aktiivisesti vastahyökkäyksessä. Kun ohjeista kuvasta näkyy, niin eräs arvio siitä, että miten venäläiset pyrkii toimimaan siellä Robotynin suunnassa, niin on tässä kuvassa. Eli oletettiin, että Venäjällä maahanlaskudivisioonillaan pyrkisi kaksipuoliseen saarastukseen, eli sen ukrainalaisten aikaan sama pullistuma, niin sen itä- ja länsipuolelta hyökättäisiin ukrainalaisten selustaa, motitettaisiin ukrainalaiset ja saataisiin tilanne tällä tavalla taas haltuun. Ja näin venäläiset ovat ilmeisesti myös yrittäneet toimia, koska he ovat aktiivisesti hyökänneet noissa nuolten suunnissa, mutta eivät ole kuitenkaan päässeet läpimurtoihin, ja ne hyökkäykset on torjuttu ukrainalaisten toimesta, ja käytännössä ne hyökkäykset on myös pysähtynyt. Viimeksi 7. maahanlaskudivisioonan komentopaikka julkisten lähteiden tietojen mukaan niin tuhottiin 19. päivä syyskuuta ukrainalaisen täsmäohjusiskulla, jonka jälkeen 7. divisioonan hyökkäykset pysähtyivät. Molemmat maahanlaskudivisioonat sen sijaan, että pyrkisivät tuonne ukrainalaisten selustaan, niin pyrkivät nyt tekemään vain vastahyökkäyksiä ukrainalaisten hyökkäyksiä vastaan ja pysäyttääkseen ukrainalaisten etenemisen niissä suunnissa, missä ukrainalaiset hyökkää. Ukrainalla on tuossa painopiste suunnassa hyökkäämässä ainakin 82 maahanlaskuprikaati, joka on käytännössä varustettu mekanoisuusprikaatiksi, ja sen joukkoja on päässyt jo tuolla Verboven suunnassa tosiaan sen Suroviikkinin linjan ensimmäisten asemien lävitse, ja on ollut havaintoa, että panssarikalustoa on onnistuttu tuomaan sieltä panssarikaivantojen, panssariesteiden ja venäläisten asemien itäpuolelle, joka viittaa siihen, että jonkinlainen murto on saatu aikaiseksi. Sellaisessa alueella hyökkää ilmeisesti 47 mekanoistuprikaatia, joka on näitä paremmin varustettuja ukrainaisia prikaateja, ja 46 prikaati.
Eli Ukraina käyttää parhaimpia ja kokeneempia joukkoja tuolla taistelussa. Se, että siinä nyt on saatu jonkin verran panssarijoukkoa jo tuotua ennen ensimmäisten puolustusasemien lävitse, kertoo sen, että ilmeisesti Ukraina on saanut tykistöllisen ylivoiman alueella niin, että Venäjän tykistö ei pysty vaikuttamaan alueelle merkittävästi. Ja ilmeisesti myös ilmatorjunta on sen verran kunnossa, että pystytään kiistämään Venäjän ilmavoimien ja taistelu-helikopterien toiminta näitä panssariajoneuvoja vastaan. Mutta se, että on saatu jonkin verran kalustoa tuonne, niin se ei vielä tarkoita sitä, että olisi mitään läpimurtoa saatu aikaiseksi. Jotta voidaan puhua kunnon läpimurrosta, tahtoo sanoa sitä, että puolustusasema on saatu murrettua niin useamman kilometrin alueelta ja suojattua sivusta ja lamautettua tosiaan venäläisten ilmavoimien käyttö niin, että voidaan isompia panssarijoukkoja siirtää, patalania, jopa prikaateja siirtää sinne asemien eteläpuolelle ja lähteä niillä hyökkäämään niin nopeatempoisesti ja voimakkaasti sillä venäläisten selustassa, että venäläisten on pakko ryhtyä vetäytymään nopeaseen tahtiin estääkseen joukkoja jäämässä saarustuksia ja estääkseen niitä joutumasta tuhotuksi. Vähän samaa tapaa, mitä tapahtui Harkovassa viime syksyllä, kun ukrainalaiset sai läpimurron. Ja toistaiseksi vielä tämmöisiä viitteitä ei ole, että tässä olisi onnistuttu. Ukrainalaiset hyökkää siellä Verboven suunnassa sekä sen suoraan itään että sitten Verboven pohjoispuolella ja sitten tuolla Robotunen eteläpuolella Novoprokhovivkassa he hyökkää myös lännen suuntaan, mutta toistaiseksi nämä venäläiset maalaskujoukot ja siellä etelässä taistelevat 42 moottorilla jalkaväkidivisioonan joukot, niin on käynyt pitämään ja hidastamaan ukrainalaisten etenemistä. Se, että ukrainalaiset pääsivät läpimurtoon, niin se, että on tosiaan päästy tuosta ensimmäisestä linjasta läpi, antaa niin kuin toiveita siitä, että voitaisiin päästä läpimurtoon. Venäläisillä todennäköisesti se toinen puolustuslinja, mikä on tuossa jotenkin kilometriä etelämpänä, niin ei ole yhtä vahvasti miehitetty kuin tämä ensimmäinen puolustuslinja on ollut. Heillä ei todennäköisesti yhtä paljon miinoja kylvettynä sinne maastoon, kun oli sen ensimmäisen puolustuslinjan etupuolella, jolloin ukrainalaisilla olisi paremmat mahdollisuudet edetä panssarijoukolla nopeasti tuolla alueella, jos sitä joukkoa saadaan riittävästi alueella. Mutta tämä tosiaan edellyttää sitä, että leveämpi murto, Venäjän tykistöylivoiman kiistäminen, Venäjän ilmavoimien toiminnan kiistäminen ja sitten nämä venäläisten reservit, nämä maahanlaskudivisioonat, jotka puolustaa alueella, ne pitäisi saada lyötyä perusteellisesti ennen kuin edellytyksiä mittavampaan läpimurtoon. Ja päästäänkö tähän, niin se onkin sitten hyvä kysymys. Ei välttämättä. Ukrainassa on tässä myös vähän kiire, koska talvi lähestyy. Tuolla eteläisellä rantamaalla niin 15. päivä lokakuuta on se päivämäärä, jolloin lämmityskausi alkaa, eli talvi tulee, sateet lisääntyy, maasto rupeaa pehmenemään ja tuo musta muulla maa, kun se vettyy, niin siellä ei enää niin kuin panssarikalustolla kauhean hyvin pysty hyökkäämään ja liike jumittuu sitten teidän suuntaan raskalla kalustolla. No, vaikka Ukrainasta nyt ei saisi mitään merkittävämpää läpimurtoa tässä tulevan kuukauden aikana, se tuskin tarkoittaa sitä, että taistelut päättyisi tähän. Pitää muistaa, että Ukrainasta on viimeiset kaksi kuukautta hyökänneet etupäässä jalkaväellä tykistön tukemana ja pikkuhiljaa murtaneet venäläisten asemia ja pääseet tähän osittaisen läpimurtoon. Ukraina todennäköisesti talvenkin tullen jatkaa hyökkäyksiä, pyrkii pitämään painetta yllä ja pyrkii nimenomaan estämään sitä, että Venäjä ei pysty kaikessa rauhassa vetämään joukkojaan taaksepäin ja rakentamaan uusia voimakkaita puolustusasemia, joiden läpäs on osoittautunut, niin vaikeuksia on osoittautunut tässä kesän aikana. Ja tämä pyritään estämään sillä, että pidetään jatkuvaa painetta yllä, eli vaikka mitään merkittävämpää läpimurtoa ei tulisi ja talvi tulee, niin Ukraina todennäköisesti jatkaa hyökkäystään sitten jalkaväen voimin tässä talvenkin ylitse ja painopiste todennäköisesti on tuossa samassa suunnassa. Se, että miten tosiaan nämä taistelut etenee, pystyykö Ukraina läpimurtoon ja saavuttamaan se osittaista menestystä niin, että se pystyisi valtaamaan isompia maa-alueita, niin selviää tässä kuukauden sisään. Jos Ukraina pystyisi etenemään tuonne jonnekin Tokmakin tasalle asti, niin se pystyisi jo tulellaan kiistämään venäläisten huoltoreittien käytön tuolla eteläisellä maakannaksella.
joka vaikeuttaa Hersonin eteläpuolella olevien joukkojen ja Krimillä olevien joukkojen huoltoa. Onnistutaanko tässä, niin sen selviää tosiaan lähiaikoina. Kiitoksia mielenkiinnosta ja palataan muutaman viikon kuluttua asiaan.